Terve kaikki, tässä on ollut pieni episodi päällä jo muutaman päivän ajan. Huomasin, että mikäs tuolla on? Mulla oli 3D-printtaus nuo filamentit tuossa ehkä 30 rullaa, niin ihmettelin miksi ne on märkänä, niin tässä selvästi tuolla vesivuoto tuolla toisessa kerroksessa vessasta. Eli vesi on ollut poikki. Tänään laitettiin nyt vesi päälle, mutta sitten se vuotaa edelleen nuo putket. Tuo naapuri, siis tuo vuokraemännän uusi poikakaveri korjasi nuo. Eli ammattimies tietenkin, ammattimies, niin vaihtoi tuon putken tosta kokonaan uuteen. Tuo sinisen, tuo uusi putki. Sitten se laittoi jotain möniä sinne sisälle, että se olisi niinku tiivis kurma. Eurooppalaisen tapaan korjattu, eikä filippiläisen tapaan, hän on belgialainen. Mutta näin jokainen sauma vuotaa edelleen. Tuo ja alhaalla on jokainen sauma. Niin tuosta valuu tuohon kotitoimistosta. Ja myös katosta, katto vuotaa. Tai eipä siinä, mä muutan ensi kuun alussa pois tältä. Mennään Baijavani katsomaan sinne pienen mökin pystyyn tuon Aisan tontille. Mahtava sää. Virkistävä sade täällä ja pitäis mennä tuonne kaupunkiin asioimaan pankissa. Mulla on pankkikortit toiminut ikinä. Niin katsotaan minkälainen episodi siitä tulee sitten. Ja sitten mä tilasin tuohon mun pelikannettavaan niin uuden näppäimistö. Se tuli ihan Kiinasta asti ja oli innossa, että jee, nyt näppäimet toimii. Niin sitten kun se tuli tänne, mä katsoin YouTubesta, miten se näppäimistä vaihdetaan, niin eihän sitä voi vaihtaa. Että tässä ei toimi tämä G ja H kirjain. Näistä ei tapaa yhtään mitään. Niistä tilasin tämä. Ja tämä osa näppäimistöstä tuli. Ensinnäkin tämä on väärä. Tämä ei ole suomalainen näppäimistö tai Nordic Hungarian, vaan tämä amerikkalainen. Tuli väärä tuote ja sitten mä katsoin YouTubesta, miten se vaihdetaan, niin pitäisi olla se aluslevy ja kaikki tuosta. Niinkö älyttömästi roinaa, että se on näppäimistä mukana, että sen pystyisi vaihtaa, että on Lenovo niin hankala vaihtaa. On kuitenkin pesuvettä vuorokaudessa tuossa, että saavat korjata. Tai sitten eivät korjaa, eikä sillä enää väliä, kun et sä asuta koko kuukausi. Tytöt eilen purkamaan mun kamoja, koska mulla on muutama ulkoinen kovalevy hukassa. Ne löytyi, mutta löytyi myös tämmönen pala Suomea. Tämä on ollut hukassa puoli vuotta. Sukelluskompassi. Suunto. Pala Suomea toinen. Maailman paras sukelluskellomerkki, suunto. Eli Filippiiniltäkin löytyy pala Suomea kaikilta. Sukeltajilta ainakin. Niin, ja pala Suomea täällä jääkaapissa. Vaasan näkkileipää pitää olla aina. Ja nuo sitten illan live-lähetystä varmaan. No niin, nyt ollaan täällä lähettipalvelun vieressä. Mä palautan tuon näppäimistön. Mä luulen, että ei ne osaa sitä palauttaa. Kaikki systeemit on ihan perseet täällä. Tämmönen. Tämmönen pikku paikka. Jaa, mikäköhän näistä on pankkikortti? Varmaan tuo ateria. Tää joku lippu pitäis tulla. Jaa, ei.
Onpa hankala. No vittu. Ah, sori. Okei. Ah, that's mine. Oh, that's... Pankki oli ihan miellyttävä kokemus. Ottelee moottoripyörää tuossa. Tuolla kivasti. Kaikkien keskellä. Jonotin vaan väärälle tiskille eka puoli tuntia ja sitten tiskille sanottiin, että pitää mennä customer serviceen, mutta missä se customer service sitten on, niin siihen oli toinen puolen tunnin jonotus, niin ei tänä mikään hetkessä tapaus. Nyt on uusi kortti kuitenkin. Täälläkin osataan tehdä ruuhkaa, vaikka ei kovin iso kaupunki olekaan. Vielä automaatilla käyntiä. Pääsee sitten tekemään jotain mielenkiintoisempaa. Ja no tommosen ainakin Aisan tosta Bogartsia tavataan, niin mennään jonnekin yhdessä sitten syömään. Sehän vapaa päivä, niin... Tulin tähän oikeastaan ensimmäisen ravintolaan, missä niin tullut Dumagineeseen ja viettänyt paljon aikaa aikaisemmin, niin Bogarts. Jään tässä paraatipaikalla. Itävaltalaisen kaveri Andy omistama tämä. Ei tällä hirveästi käy enää populaa, mutta aikaisemmin tuli käytöä jatkuvasti tässä. Pandemia tappoi tämänkin. Täällä Boulevardilla näitä Batshaw-kerjäläisiä aika paljon. Tämmöistä paikallista mustalaismerikansaa. Mestarisukeltajia, jostain syystä on päätynyt kaupunkiin asumaan ja eivät lyödä työpaikkaa, niin... No, sääliksi heitäkään, mutta en mä ala antaa kellekään rahaa sen lapsen kanssa kirjaa. Hey babe, what took so long? Yeah. A lot of pregnant ladies here have to queue. Secret Bar, niin kuin ei enää tuo aikaisemmin. Vähän draamaa nyt tuon baarin kanssa, että yritti ylivelottaa mulle näitä. Ei. On mennyt menemään. Ja sekä, että he palkkas mun ex-tyttöystävän käsiöriksi, niin se vaan se ei myöskään auta yhtään asiaa. Jumakinen vaarallisen risteyttämä. Paljon olettu puhteen. Mitä sä? Tää on niinku kalaparvet kohtaan.
No, mulla on tämmönen motocross-pyörä, niin tästähän pääsee tätä vähän sivumaan. Tuossa oikealla punkattiin tuon Saipunin ja 18 tonnia kuulosti silloin itään. Tässä oikealla tulee Eskon Diila, se on nyt suljettu, mutta erinomainen. Tapa olutta naisen, nyt jättiin sen parempaa paljon olla.